kaikki tietävät sen, että osapuolia on enintään kaksi. Ja muiden maiden mukaan tuloja, terroristien mukaan tuloja. Yksityin asiaan minun työskentelemisiin täällä Yhdysvalloissa. Se ei pitäisi olla niin monimutkainen asia, että sitä ei ole kysyttävä kyseisen henkilön kanssa, eli minun kanssa. Oikeuteen täällä Atlantassa näemme, mikä on lopputulos, kenen tilille ne rikokset laitetaan, mitä on minuutilla aikanaan laitetaan. Ne saanko sinä takaisin elämän ja korvauksen. Niistä haitaista, mitä olet saanut. Jatkamaan työntekoani täällä yhteisen hyvän ihmisoikeuksien ja tällaisen yhteistyön, kansainvälisen yhteistyön parissa. Se on tavoitteenaani myös tämä Nobelin rauhanpalkinto liittyen näihin videoihin ja kirjoituksiin, mitä olen tehnyt asian tässä. Tässä Tarja Mäkinen ja taas täältä Atlantasta, keskeltä Atlantaa, jos tällä kertaa.